rupeaa valot väläkkymään ja täällä on sitten kaasupoli. Tosi nätti lähteä liikkeelle ja siirrellä tälläkin koneella. Ajetaan tonne toiselle puolelle kahtomaan, että eihän siellä ole mitään korjattavaa. Siinä se on tämä separaatti. Tämmönen Volvo-alustalle tehty lastausauto. Siinä on tommonen iso Jonseredin nosturi. Tämä on ihan sitä varten, että tällä puretaan ja lastataan kuormia. Siinä on minivivuilla tuo nosturi. Aika lailla samanlainen mitä puuautossa, mutta kaikki on vähän isompaa. Tässä on tämmöiset jytkyt, nämä tukijalat, 4 jalkaa ja tämä nousee tämä koko auto ilmaan näillä jaloilla, tukijaloilla. Ne leviää leviälle ja se on sitten tosi vakkaa lastata ja hyvä käyttää, näkee tuolta korkealta hyvin lastata. Ja tämä on rautajousilla, niin se kestää nostaa nuo akselit ilmaan sitten. Ajetaanpa tuonne pinolle, katsotaan vähän mitä tällä voi tehdä. Tähän tulee kohta autolastaukseen, niin tämä on vähän tämmönen laitellumpi malli. Tällä on kierrelty näyttelyitä joskus ja tähän on nämä sisustatkin laitettu, maalailtu ja laiteltu nämä sisustat ja on kyllä hyvin rakenneltu auto. Pakko sanoa, että tätä pystyy tuolta nosturista ajamaan tätä autoa. Istuu tuolla nosturikopissa, niin pystyy ajamaan. Ja lähdetäänpä katsomaan, minkälainen tätä on käyttää. Otetaanpa puhelin mukaan tuonne ja tätä pystyy ajamaan tätä autoa tuolta nosturista käsin. Elikkä laitetaan virrat tuonne nosturille ja tuosta kytketään tämä ohjaus, että se on nyt tuolla nosturissa. Sitten tuosta hydrauliikkapumput käy tuota päälle, niin muuta ei tarvitse täältä autosta nyt laittaakaan. Otetaanpas lastaus valmiuteen tämä. Elikkä tuolta on laitettu nyt hydrauliikkapumput ja sähköt tänne päälle. Niin loput me voidaan tehdä täältä. Täältä pystyy tältä näytöltä valita tuon auton jutut tai sitten nosturi jutut ja minä pistin tuosta työkierrokset päälle, ne saa täältä päälle ja koppi pitää aina nostaa ylös, että tämä lähtee liikkeelle. Se on semmonen turvallisuushomma ja se on hyväkin, jos tukijalat on tuossa sisällä ja koppi allalla. Jos tätä kääntää, niin se osuu tämä koppi tuonne tukijalkaan. Sitten aktivoidaan täältä nämä liikkeet nyt käyttöön ja näistä samoista kahvoista, mistä sä ajetaan nosturia, niin täältä ajetaan tukijalat levälle. Ne liikkuu etu- ja takajalat yhtä aikaa menee ulos ja sitten tästä painetaan tukijalat maahan. Ja se on vähän, ei tarvii välttämättä ilmaan asti edes nostaa, mutta se on vähän miten haluaa nähdä. Jos nostaa ylemmäs, niin näkee paremmin ja nyt voisi olla semmoinen hyvä lastausasento tässä ja pystyy etu- tai takajalkoja yksitellen, joka jalkaa pystyy erikseen säätämään. Ja nyt meillä on tässä tukijalat ja koppi yllällä ja kaikki, niin nyt voidaan tämä nosturi ottaa paketista ja tuosta käännetään nyt nosturille tämä ohjaus ja tässä on vähän sama kuin Z-nostureissa, eli tässä on semmonen kuollut kulma tässä taitolla. Eli se pitää tuo taitto imuttaa pääpuomia vasten tuossa
kuolleen kuluma yli tuohon, niin se ei, sitten kun tästä lähdetään nostamaan, jos se olisi kuolleessa kulumassa, niin sehän löisi tuohon nytten tuohon hydraulikkasäiliöihin ja sitten olisi jonkun tonnin remontit eessä. Mutta nostetaan tuosta telineestä nytten poissa ja tässä se on sitten turvallista aukasta tästä kuolleesta kulumasta. Eli nyt kun se on tuon kuolleen kuluman yli tullut tänne, niin tämä liike pelaa väärinpäin. Eli minä nyt vedän itteeni päin. Eli se periaatteessa pitäisi tulla itteenpäin, mutta kun ne on nyt menneet, se on kuolleen kuluman yli tullut, niin se pelaa väärinpäin. Nyt se menee kuolleeseen kulumaan, niin se tuosta käy tuommoisessa tyhjässä tilassa ja sen jälkeen se kääntyy tuo liike normaaliksi, kun se menee tuon kuolleen kulumaan yli. Tuonko jonkun kerran aukaisee, niin sen saa sitten ihan sillä lailla, että se ei reuskaha tuo kourakaan, kun sen oppii tunnistamaan se, että missä se on se kuollut kuluma. Mutta sittenhän tämä on samanlainen käyttää kuin tuo meidän puutavaranosturit, että tuosta laitetaan vielä vaaka käyttöön. Minä palataan salasanan tuohon. Nollataan. Tässä on tuo langaton Bluetooth-vaaka tässä ja siinä on nollattu edellinen punnitus, niin siinä ei nyt näy mitään. Se olisi nyt tämä vaakakin lastauskunnossa. Sittenhän tämä on samanlainen käyttää kaksivipunen niin kuin nämä puutavaranosturitkin. Käydäänpä vielä katsomassa vähän ulkoapäin tätä, kun tämä on nyt tässä lastausasennossa tämä kone. Niin puotetaan työkierrokset alas ja tässä nähdään, että se on koko auto nyt ilmassa tukijalkojen varassa, että siihen olisi helppo renkaat vaihtaa. Onhan se tyylikäs auto. Sieltähän se asiakas tulee. Työkierrokset päälle ja vaaka on täällä polkimella tässä koneessa. Tarkoitus olisi tuossa tehdä nyt sillä lailla, että tuo kaania aina siirtää, kun minä teen nipun siihen, niin kaania siirtää aina eteenpäin. Tässä on sen verran korkea pino tässä kohti, että minä tästä kun kuorman tekee, niin se sopivasti madaltuu tästä sitten. Se vaatii tuon nollauksen vielä, kun se kävi virraa säästötilassa, niin katsotaanpa. Otetaan vielä tuo nollaus tälle vaakalle. No niin. Pysäytetään töötillä tuo auto sitten tuohon. On mulla tuo puhelinkin, mutta meillä on tuo töötti on semmonen äänimerkki, mikä ei tarvitse tuota radiopuhelinta piettää kädessä. Tässä on vähän tämmöstä kontorttamäntyäkin seassa.
Minä oon tässä painoja verrannut, niin tuo on suunnilleen melkein tuplasti isompi tässä tämä koura mitä puuautossa. Sen verran siinä on koko eroa tuossa kourassa. Tämä on melko kevyyttä tämä kontortta mäntyman tässä. Tämä on kyllä tämä rippenikoura semmonen, että kun saa semmosen hyvän kourallisen tuolta otettua, että ei ota liikaa, niin se kyllä nätisti aukaseekin ja suorassa auki ja nuo puut tuohon kyytiin. Siinä on pari puuta aika pitkällä. Katsotaanpa, että ei mene katolle. Tällä on kohtuu nätti tasata tällä näitä, jos tarvii joskus. Minä nyt pyrin aina mahdollisimman suoraviivaisesti nämä tästä lyhyeltä matkalta laittelemaan kyytiin, mutta jos tarvis, niin tällä nosturilla onnistuu tasatakin noita päitä. Sen verran jouheva liikkeessä on tämä nosturi, että löydettäisikö me semmoista juoksevaa puuta vielä tuohon pikkusen. Painojen puolesta kestää vielä vähän laittaakin. Tässä on vaan tullee tuo auto sen verran lähelle, että ei mielellään tuosta haluaisi tiputella näitä puita tähän. Ne on tuon tukijalan päällä sitten nuo puut, kun tuosta tiphauttaapi nurkkapuun tuohon. Kylläpä siinä on nyt 5 asti. Nostetaan vielä liinat yli, niin se saa Matias sitten ottaa autoa eteenpäin. Hydraaliöljyn lämpötila on 43 astetta nyt, että se tuo öljyn lauhutin lähtee, oliko se 4-5 vai 4-7 sitten automaattisesti. Nyt on liinat kourassa, niin vejetään tällä koneella yli, niin ei mene kuskilla olokapää. Vaikka nämä liinat onkin, niin öljyn lauhutin lähtee tuossa 4-7 suunnilleen päälle sitten automaattisesti. Sen saa tuosta itekin päälle, mutta se lähtee automaattisesti tuo lauhutin pyörimään tuossa sitten. No.
tosi pehmeä tämä on käyttää tämä nosturi sitten saapi nuo rampit vaan selkärankaan, niin tosi jouheva käyttää. Tällä kyllä tekee nopeastikin sitten, jos pääsee oikein tutuksi, niin tällä kyllä tekee nopeasti kuormat. Siinä on vähän ehkä semmonen huono kourallinen tuonne, mutta oli vähän niin sanotusti väärän kätinen, mutta katsotaanpa jos me saatais tuolta. Minä näin tuo yhden pätkän tuossa, niin se ei oo mitään asettuvinta puuta tämä kontortamentti, että se on tuommoista vähän rummaa. Toiseen reunaan. Se on tämä pinon luku tässäkin älyttömän tärkeä, että kun jos osaa sillä lailla lukea tuota pinoa, että saapi näitä niin sanotusti oikeakätisiä kourallisia aina oikealle puolelle nippua. Niin vielä pikkusen laitetaan tuonne keskelle, niin se ei jää montulle tuolta. Saa semmonen mukavan pyöreä nippu. Sen verran ohut tuo invakoukku, pitääkö toi ihan nykästä irti tällä? Sen verran ohut tuo ja tuossa Rippenin kourassa sen verran menee nuo leuat erillä, että ei meinaa lähteä irti tuolta kourasta. Jatkehan tässä on tuommoinen, se on aika hias, mutta sitä ei tällä silleen tule käytettyäkään, että niinkö puuautolla normaalisti, että tulee vaan aina ajettua sen verran ulos mitä tarvii ja annettua aika lailla olla siinä sitten sen.
tuolta puottelemaan, ettei tämä lähde vyörymään sitten tämä pino. Nytkin mulla on yleti aika ulkona. Minä en ajanut sitä edes sisään nyt. Kun tuolta kaukaa joutuu nyt ottaa useamman kourallisen, niin minä nyt annan olla tuon koko ajan ulkona. Siellä on vähän jäänyt karsimatta näitä puita, niin meinaa lähteä mukaan. Pikkusenhan se on epätarkempi käyttää sitten tämä kone, kun on tuo yleti ulkona, mutta se tuommoinen pikkuliike on paljon isompi silloin, kun on jatke ulkona. Joutuu vähän varovaisemmin käyttää tätä nosturia. Ei tarvitse paljon olla nuo puut ristissä tuolla pinossa, niin eipä mene koura niin hyvin tonne. Sen verran leviä on tuo leuka, että se tarvii kyllä semmoisen suoran pinon. Nyt tos vielä siihen vähän sen kestää laittaa. Täällä on kyllä semmonen koura, että kokeillaanpa tämä tasata. Tulee vielä tähän nipun päälle. Semmonen koura, että olisi leuat vielä kohtuudella kiinni. Ja aika lailla passeli se on tuo näköjään, kestää täyteen laittaa ja siinä on se 50 tonnia. Tuohonhan on nätti tuohon nipun kylkeen kyllä tasata kanssa, että ei tarvi reuskauttaa tuota koneet, käyttää kouraa niin sanotusti pystyasennossa. Jos tuohon nipun kylkeen tassaa, niin siinä se olisi kuorma päällä. Tällä saa aivan yhtä siistit kuormat kuin norminosturilla, jos vähäkään hiplailee, mutta tässä on tosiaan niin lyhyt tuo ajomatka, että se on vähän, ei hyvä tässä jää ihan hieroskelematta. Sillä että ne on pankkojen sisällä ja ei tuu mitään moroja tuolta toiselta puolta ulos. Oho. Nyt taisi mennä käsitöiksi tämä.
Niin se on, ei sitä saada nosturilla. Käytkö Matias laittaa täällä tuon Takimaisen kettingin kouraan kiinni? Mutta joo, kyllä sillä siis todella mukava käyttää tämä kone. Ja katsotaan vielä miten tällä siirrytään. Tätä pystyy täältä ajamaan. No niin, siinä on auto lastissa ja katsotaanpa sitten miten tällä pystyy ajamaan tällä autolla. Eli minä nyt nostan eka nämä tukijalat ilmaan. Täällä on tilaa pyöriä, niin minä nyt vejan niitä sisään. Minä painan täältä vain jarrupolokimen päälle ja sitten työkierrokset on puottanut poissa, niin pistän jarrupolin pohjaa suunnan vaihtaa tuolta käsijarru poissa, niin rupeaa valot väläkkymään ja täällä on sitten kaasupoli. Tosi nätti lähteä liikkeelle ja siirrellä tälläkin koneella. Ajetaan tuonne toiselle puolelle kahtomatta, eihän siellä ole mitään korjattavaa. Joskus jos joku puu sujahtaa pankon välistä ulos, niin tällä on helppo käydä lyömässä, kun ajaa vaan toiselle puolelle. Ja ajaa vaan toiselle puolelle lyömään sitten. Tännehän ei moroja näköjään tullutkaan. Ja taas menee tehtaalle materiaalia. Minä olen niin vähän tätä konetta käyttänyt, että eihän ne ihan semmosia maatalousnäyttelykuormia on nuo kuormat, mutta tuo kuskin puoli tai tuo koneen puolihan on tietenkin helpompi tehdä. Mutta on ne pankkojen sisällä kuitenkin ja pitäisi olla vielä ihan purettavissa nuo kuormat. Joo, tällä lailla. Täällä on suunnanvaihtajan tämmönen katkaisija ja täältä ohjataan. Siellä tosiaan jotakin ohjaustankoa vasten menee semmonen hammasratas tuolla. Ja täällä on tämmönen, sitä pystyy portaattomasti kääntämään tätä rattia. Ja täältä pystyy tämmöstä joustikista ohjataan sitten tätä konetta. Erittäin mukava kampe tehdä töitä tämmönenkin. Kyllä minä tätä sen verran osaan käyttää, että minä saan yhden junan lastattua. Tuolta vaan sitten jarrupolkimesta pysäytetään ja koura minä jätän aina sille, että se ei pääse lyömään, kun tuo on vähän semmonen on-off tuo jarrupolin tuolla. Niin sitten kun tämän pysäyttää, niin se ei lyö tuohon pakoputkia soloon, mutta tulee yläkauttasesta muuten alakautta. Joo. Paketoijanpa vielä tämän koneen, niin minä käyn vaihtamassa materiaalikoneen nyt alle. Minä painoin tukijalat alas ja tuolta kytketään taas nosturi käyttöön ja koura kiinni ja minä olen hoksannut tässä, että kun tuo koura on tälleen päin, tuolla näkyy tuo tyyppikilipi tuolla kourassa, sen jättää tälle kopin puolelle, niin se paremmin istuu tuonne telineeseen. Ja sitten tästä vaan käännetään tämän kuolleen kulman yli ja tässä se saattaa tulla vähän turhan vauhillakin tänne puomia vasta. Tässä kannattaa olla niin todella varovainen tämän kanssa, että tuolla voi lyödä vaikka koppia tuolla kouralla, jos tässä vähän väärin käyttää, mutta nyt se on kuolleessa kulmassa ja tullut ehkä vähän yli, niin nyt taas käytetään tätä taittoa tavallaan väärinpäin, kun käytetään. Ja tarkoitus olisi, että minä nyt veän tuon taiton puomia vasta ja samalla vähän lasken tätä, niin jos ei niin kopsahtaisi tuo sitten tuo koura tuohon puomia vasta. Nyt se olisi taitto tuolla puomia vasten. Nyt ei kestä taittoon koskea enää yhtä, kun lasketaan tämä tänne telineeseen. Muuten on taas vaarana, että lähtee nuo säiliöt tuosta. Näistä koneista on mukava tehdä näitä videoita. Ne on niin harvinaisia Suomessa, että minä tiedän ihan muutamia.
muutamia tämmösiä koneita koko Suomen maassa, niin tuo taitto laitetaan tuonne omaan telineeseen ja sitten tämä koura voi, nyt se taas toimii väärinpäin, niin vedetään tavallaan tuo koura tuonne omaan kaukaloon. Nyt meillä on kone paketissa ja sitten vetästään tuosta jaloille ja jalat kokonaan ylös ja sitten me voidaan vielä vetästä ne käytetään pikkusen jalkaa vielä maassa ja jalat ylös ja vedetään ne jalat sisään. Nui, koppi alas ja koneen vaihto. Katsotaan mitä seuraavalla videolla sitten keksitään. Palataan asialle.